Jos et ole tänään tehnyt vielä mitään kehonhuoltoa, niin tuu mun mukaan, tehdään 3 liikettä. Käy jonkun tason eteen, se voi olla sänky, sohva, pöytä ja lähde tuomaan sun käsiä oikein pitkälle, kurota ja lähde laskemaan päätä sieltä käsien välistä alas. Päästä sun selkä siellä oikein pitkäksi venymään. Hengitä rauhassa vatsaan saakka. Lähde sieltä nousemaan ylös ja tuo jalka sinne tason päälle. Työnnä lantiota sieltä eteenpäin, lonkan koukista ja pääsee venymään. Käännä häntäluuta vähän sinne jalkojen väliin, avaa rintakehää auki. Ja jos tasapainoa vielä riittää, niin tuo siellä sormet ristiin selän takana, avaa rintakehää isosti auki. Vapauta sieltä kädet ja tuo se polvi sinne alustan päälle. Laske täältä lantiota alaspäin, laskeudu alaspäin sinne eteen. Avaa rintakehää auki. Pakara saa täällä venytystä. Testaa ja kerro mulle, mitä tykkäsit. Lisää harjoituksia löydät joogakurssi.fi ja sen sivustolta. Lämpimästi tervetuloa joogaamaan mun kanssa.